hyökkäjiin valittu Saksela päineen välissä. Sitten Kampe, Kampe nyt olisi tilaa laukoo ja sieltä lähtee ja herranen aika mikä laukaus oikeaan alakulmaan. Soija ei siinä Vasiutti voi kyllä yhtään mitään. Sen verran tarkka ja napakka tuo laukaus on. Hieman saa venäläisvahti sormia siihen väliin, mutta oli paha kyllä. Aloitus tähän otti Hostikalle, mutta uskomaton. Uskomaton käsitorjunta Antonio Reguerolta. Tämän pois ottamatta Taylorilta. Näin hyvä keskitys nimenomaan Taylorilta ja Gambe Gambe laittaa vielä viereen ja siinä on myös Amutsainen kauden avausosuma 2-0. Tässä vielä uusintana Taylorin matala pallo. Vasiutin torjuu eteensä. Siihen liukuu Mamutsainen tyylikkäästi ja pistää pallo sisään. Ei sen kummempaa. Saksela hyvä juoksu eteenpäin ja Saksela keskityssä. Se menee hyvin. Oi, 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 oi. Tänään on tämä miehen päivä. Jan Fridolin kasella iskee toisen maalinsa tänään. Ja nyt on kyllä pelituulella tämä mies. Tässä nähdään vielä hidastuksena Sakselan keskitys. Siinä nukahtaa Lahden puolustus todella pahasti. Tatar ei siinä aivan loppuun asti pelaa. Ja pallo repus. Pitkillä koivillaan saa vielä kaivettua pallon itselleen, mutta sitten liikaa on liikaa. Ja kaksi maalia tänne takaisin päin. Tämä tulee ihan suhteellisen hyvin perille asti. Kampe Kampe hyvin haltuun. Tärkeästä pisteestä myöskin Lahti tässä taistelee. Ja nyt rikkoo sitten Kampe Kampea puolestaan Osipo. Kampe Kampe rikottu pelaaja Osipo oli kyllä tämä, joka teki ensimmäisen rikkeen. Ja sitten näppärästi kyllä Kampe Kampe pitää